Moikka moi. Pitkästä aikaa Plan With Me-videota ja vielä voice-overilla tupla-ajalla. 6,5 minsaa pika-video. Anteeksi tää vähän huono hämärä laatu. Se on kun tekee 11 yöllä videota, niin se vain... Ei vain ole valoa. Se jossain välissä tuossa kirkastuu sitten. Ja toivotaan, että jossain välissä sitten tulee mahdollisuus kuvata myös päivällä. Toi on Simply Gildedin toi vuositeippi, musta, jossa on kultaista ja hopeaa glitteriä. Tähtiä, mitä tuossa nyt on. Mä aluksi meinasin laittaa tolleen koko sivun, mutta sitten mä en tykännykään ja mä kurkkasin, miten mä olin aikaisemmin tehnyt, niin päätin sitten vaihtaa sen. Ja tuossa mä vähän mallailen, että mihin laitan ja miten, kunnes lopulta päätän laittaa tohon ylös. Ja sori noi varjot, se on silloin kun mä nousen seisomaan, niin se näyttää tolleen mun pään tuonne ikävästi. Ja näköjään se näyttää muutenkin. Mutta se nyt on tätä. aika on mennyt hurjan nopeaa. Hilla on huomenna 2 kuukautta. Ja tosiaan videoita tässä ei ole tullut. Viimeksi mulla on tullut muu kuin hauluvideo Jennin kanssa. On ollut synnärillä, kun tyttö on syntynyt, niin tuli Nuunasta se video. Eli siitäkin on jo 2 kuukautta. Suunniteltuja tapahtumia on, lauantaina on Planner-miitti meillä Kokkolassa. Sitä varten tuommoinen Planneroi ja tytöt. Sitten perjantaina on illalla neulelanit, eli meen neulomaan Pohjanmaalla sanotaan kutomiseksi, vaikka jotkut sanoo, että vain maton kutimella kudotaan ja muut on neulomista. Niin mä kudon villasukkaa, mä tällä hetkellä kudon huivia. Niin semmonen tapahtuma, ja sitten torstaina tulee mammoja kahvittelemaan. Siellä on to do teksti ja noi kahvikuppia teehomma on Jeminan tarroja. Tonne tulee vaaleatummaa, The Coffee Monstersia. Mä en muista, mikä toi on nuo tytöt tuossa plannerointivideolla. Sitten kun tosiaan Hilla tulee 2 kuukautta, niin mä aloitin helmikuusta salijäsenyyden itselleni. Tarkoitus lähteä pikkuhiljaa tekemään taas treeniä sitten. Ja herkut pois kirjoitin tonne ylös, mutta... Tänään oli semmoinen kaospäivä, aivan järkyttävä, että ei. Suklaata meni. Ja mikäs siinä kun imettää? Tulee kermaa. Tänään maanantaina oli myös tuo naperosirkus. Sen mä unohin tonne kirjoittaa, kun tätä täytin. Mutta muuten ei sitten kauheasti suunnitelmia ole, että ne tulee sitten päivän mittaan. Mä edelleen täytän niin, että saman päivän iltana tai seuraavana päivänä täytän. Pian sen pienen hetken istun kalenterin kanssa ja teen sen. Ja joo, mitäs tässä arkeen kuuluu? Samaa mitä ennenkin. Tosiaan... Sen
mun oli tarkoitus sanoa, että kun mulla viime vuonna oli loppuvuodesta se Jibun Tetsuo 3-in-1, eli se värikkäämpi versio, jossa oli ne Tomoe River Paper. Ja nyt mulla on toi Bis, eli Business, jossa on neutraalimmat värit ja siinä on se Mio, niiden oma paperi. Niin täytyy sanoa, että tuo paperi tökkii. Siis mä tykkäsin niin paljon kuitenkin, vaikka ne värit oli vähän näyttävämmät, näkyvämmät, niin mä tykkäsin enemmän siitä Tomoe River Paperista täyttää tuota kalenteria ja tehdä paljon paremmin kuin tätä nykyistä, tätä 2019. Mä vakavasti pohdin sitä, että mä vaihtaisin siihen vanhaan, mutta katsotaan nyt, jatkanko edelleen tällä. Mutta tämmönen pikainen video, mä laitan myöhemmin lisää sitten kuvaa tonne Instagramin puolelle sitten, kun tämä täyttyy, että minkälaista siitä sitten tulee. Mutta mä koitan palailla taas takaisin piireihin ja koitan ruveta tekemään myös näitä Jibun videoita vähän useammin, kun sitä valoa tulee enemmän. Mutta kiva, kun katsoit ja ihanaa vuoden alkua, vaikka se jo kovasti onkin alussa.